No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 007 ja nyt mä jatkan tätä Resident Evil 7. Ja mä tulin tähän peliin ennen kuin mä aloitin kuvaa ja mun piti taas tapella sitä monsteri vastaan. Ja mä en tiedä yhtään minne se meni. Se vähän glitsi tää peli. Et joo. Mut venatkaa, mun pitäis varmaan tätä laittaa. Miten mä combine? Eiku. Noin, nyt mulla on hiiliä, mulla pitää vähän. Vähän hiilata, tai en mä tiedä, onko se kovin järkevää, joo. Mut jatketaan tätä peliä, me ollaan nyt jossain täällä. Kuljetaan näitä käytäviä pitkin. Mulla on 15 kutia mun pistoolissa. Musta tuntuu, että se ei ole mikään parhaat kutimäärät. Ja tsekkaillaan nyt tätä jonkun aikaa ja katsotaan, kuinka kauan mä tätä uskallan pelaa. No hyvä, nyt puhuttiin niistä kudeista, niin nyt meillä on lisää. Voidaanko me avata tätä? Okei, me avattiin se. Saatiin lisää kuteja. Ja tässä on tallennuspointti. Että joo, tallennetaan tähän nyt, että tässä heti alussa. Joo joo, haluan tallentaa. Tallennetään. 50%. En mä tiedä, miksi mä puhun näin. Ja en mä tiedä, näiden kuvaaminen on vähän sellei... Mä pitää valmistautua näihin, koska... Mä en silleen tykkää tässä pelissä, mutta samalla se on tosi kiva niin kuin nähdä, että tykkäätte, että mä kuvan. Jos haluatte, että mä teen näitä enemmän. En mä näitä varmaan. En mä tee. Kertokaa mulle, mitä hyötyä mun jättää noita tonne. Että voitte kertoa. Ja jos oikeesti haluatte, että mä teen näitä lisää, muistakaa vaan, että tykkäys. Mä pyysin, että se 60 tykkäystä sen viime videoon. Ja se saa aika nopeasti se, että saataisko vaikka 70 tykkäystä tähän videoon. Jesus. Ja toive meni, ovi meni itsestään kiinni. Ja tää paikka ei näytä lupaavalta. Niinku oikeesti. Jalat taas juttu. Voi passi on hedelmä. Joo. Tää on ihan perseestä. Oh Jesus! Oh varo! Mä ammun sun käden. Vois mä ampun sun käden? Mee pois! Mä ammun sun käden. Mä ammun sun käden! Menetkö eestä? Käsi, nyt vielä pää. Nyt vielä pää, lataa nopea. Sä oot iljettävä tyyppi! Oh fuck, mulla loppuu kudit. Moro, voit sä kuolla? Oh fuck, yks kuti enää. Jop, voiks mä ottaa joku muu ase? Kuole, yes! Oh, take that you bitch! Ja mä sain trofin! Yeah boy. Okei. Okay. Mä ollaan vähän lovi. Ja mä just käytin sen hiilausjutun. Et mä toivon, ettei tuu enempää tyyppejä vastaan. Mut mä kuulen jotain todella epämiellyttävää, ja tänne voi mennä. Okei, checkataan nää kaikki paikat, mikä tää on? Workshoppi. Mä pitää mennä toista reittiä sinne. Ja mulla ei mitään pistolia, mä oon tosi huono tässä ampuu. Avaa se. Okei. Tää peli on niin fucked up. Okei, mä avasin tää. En mä tiedä mitä mä hyödyn tosta. Tää näyttää siltä, että mä voisin löytää jotain hiilattavaa. Jep. Okei, mä löysin karta. Okei. Nyt mun pitää tehdä taas tää combine juttu ja nyt hiilataan taas. Mä alan oppii tän pelin niinku liikkeet kyllä, että. Ja mä kuulen semmos tyyppejä nyt. Me tarvittais niitä kuteja. Treasure photo. Tää näyttää jotain takalta. Eikä pitää muistaa, että jos me nähdään joku takka. Ja toinen lockpick, yes. Joku yrtti juttu. Avain! Mä en yhtään tiedä mihin tätä skorpiona on, mutta meillä on vieläkin se koiran pää, eikö ookki? Joo, meillä on vieläkään pistetty sitä sinne paikkaan, mutta mä en yhtään tiedä milloin mä pääsen sinne takaisin. Et joo. Open. Löyttiin lisää hiilausjuttuja.
Okei, tää menee vaan ahtaamaks ja ahtaamaks. Ja mulla on pelkkä veitsi. Olisiko kuteja? Ei oo haulikon kuteja tilaa. Voinko mä heittää jotain pois? Koska haulikon kuteja tosiaan kiva pitää messis. Mitä mä voisin heittää pois? Mä en tiedä, mä näillä kolikolla mitään. Tai jo, ehkä sen takia mun kannattaisi jättää niitä juttuja. Venatkaa, mä nyt yritän keksiä jotain. Onks siellä nyt tilaa siihen? Jes, nyt on tilaa. Mut meillä ei oo vaan sitä haulikkoa, kun se on siellä. Fuck. Voiks mä... No, hetken, mitä, meisikö se skorpioni avaisi? No. Eikö toi skorpioni avain menisi? Tai... pendulum. No, no okei, nyt me ollaan vähän kusessa. Ja täällä, oliks siellä jotain muuta, mitä mä missasin? Et niinku... Oh, siis! No! No, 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 tervepä terve, mikä on? Piri, piri, pyöri, mulla ei oo mitään, millä mä voin tapella sopat ja veitsiä. Mennään tästä ovesta. Mä en tiedä, onks tää mikä... Oh, toinen tyyppi! Sori kaikki kulkee kättet. Okei, okay, tää on ihan perisestä. Millä mä fightaan näitä? Joo, moro. Mä menen tänne. Fuck. Tänne vaan. Karkuun niitä. Sä tiedät mistä mä... Voi herra jumala, menkää nyt eestä. Mistä mä lyön? Ei, älä hiilaa. No, niinku. Meni jonnekin. Mitä täällä on? Oh, teitä on niin monta. Okei, okay. Kivat bileet. Yleensä mua ei kutsuta semmosia, mut... Pääsisikö vittuu sitä eestä? Mitä siinä on? Mitä siinä on? Mitä siinä on? Te ette tee mulle mitään. Ah, nyt te teette. Haulikon kuteen. Mä haluaisin se haulikon. Mulla ei oo niinku mitään chanssiä. Au. Joo. Eikä mitäs mun niinku kannattais tehdä siinä, kun mulla ei oo paljon kuteja? Että niinku... mulla on veitsi, mut sitten pystyks mä sniikkaan niitten luo, kun tuolla on haulikon kuteja. Pitäisikö mä mennä hakee se haulikko? Mut kun mä pitäis laittaa silleen, että kun se ovi menee kiin. Pystyks mä mennä vaan backiin? Okei. Okay. Mulla on täällä, mulla on niitä kuteja lisää. Mä menen backiin. Okei. Okay. Eikä täällä on se koira juttu. Onks tää ovea vaan? Jop, se on vaan tommonen random ovi. Eikä mä vaan laittaa tohon ton yhden pää. Joo. Eikä meidän pitäis sitten lisää niitä löytää. Niin. Mistä vitusta saatuu? Ei nyt tää on reilua! Mennä! Mikä vitsi? Oikeesti! Ei kiitos. Mä oon vähän niinku, mä yhtään teet... Tästä saattaa tulla lyhyt jakso. Et niinku... Miten mä saan to... Miten mä saan nää auki? Niinku... Pendulum. Aina kun mä törmään johonkin säikään. Psychostimulants. Okei. Okay. Mitä mä käytän näitä? Use item. Okei! Okay. Kuteja. Yes. Haulikon kuteja. Open your eyes trophy saatu. Ja sitten... Eiks mä avannut ton viimeks? Mulla oli se lockpick. Okei, tää tallennusjuttu vähän kusi tässä kohtaa. Mitä täällä on? Ruuteja. Mitä mä voin tehdä ruudista? En mä jaksa tsekkaa, siellä on matoja. Okei. Ja siellä...
Yhdessä paikassa oli lisää näitä juttuja. Nyt ette tuu seinistä. Käyks mä tsekkaa tätä ovea? Miten mä avaan nuo? Okei, nyt. Mulla on vähän kuteja kyllä. Mulla on 30 kutia. Se tekee 33 headshotia, että mä voin tappaa varmaan joku 10 niistä heboista. Mut nyt please, älkää tulko mun perään vielä. Mä sanoin, että et tule mun perään vielä. Saakeli, perkele. Missäskö mä tän ove ihan? Mä missasin tän ove. Mä missasin sen mukaan. Mä en tiedä, onks mä käynyt täällä, mutta niinku... Nyt ollaan semmossa kohdassa, että mua ei pelota näin hirveesti. Mua vaan ärsyttää ne. Onks mä... Mennä tonne sisään. Ruumiita. Lisää ruutia. Kerrankin mä tää ruutia, että mä voin vaan... Täällä on Williami. Sean. Tossa on joku jälki. Pelottaa, että joku hyppää mun perään sieltä. Ja se on lukos. Okei. Okay. Mitä, onks mä enää sitä juttua, mitä mä voin syyä? Vai loppuks se just? Sitä taisi just loppua. I got the guy who keeps trying to escape. I've locked him up. Left him in sinne, so he can be okay. You know how to open the door, don't you? Just remember, 3 A's and a handprint. Okei. Okay. Tsekataan tää place, kun mä taisin tässä vaan juosta nopea. Ja joku tulee kohta. Yes. Joo, moi, mä muistan. Teitä on monta! Tää ei oo reilu! Tää ei oo reilua! Voinko mä käyttää sitä ruutia johonkin hyödylliseen? Nyt et tapaa mua. Hiila. Ei mulla, ei sitä kombainettuna. Avaa ovi, avaa ovi. Mulla loppu kudit, mitä mulla loppu nyt jo kudit? Äkkiä. Okei, okay, hiila. Okei, mulla on veitsi vielä. Mistä mä laitan veitsi? Tästä. What up? Dumb bitch! Yes, mä saisin. Missä toinen saakelin kusipää? Kusipää homo, jos Sara kattoo tän video. Oikeesti, voit... Okei, mä en osaa tapella näitä vastaan. Mä tosi huono käyttää mun kuteja. Tossa yritti, kiitos. Ja tänne tulee ihan helvetisti porukkaa. Oikeesti, mä en tiedä mitä mä teen, Ei, mä kuolin nyt. Oikeesti, mitä mä teen? Mä en nyt tajua. Mä oon ihan jumissa tässä. En mä tiedä yhtään. Että, joo. Mun pitää varmaan... Faa, mun pitää pyytää Saraa apua, mutta Saraa ei, että mun pitää sitten kuvata vähän lisää sitten. Mutta mä en tiedä yhtään mitä mä teen tässä, koska mä en viitin mennä sinne paikkaan, missä se tyyppi on. Ja mä en viitin mennä sinne niinku tonne paikkaan, kun mä kuolen siellä, koska mä en saa tapettua niitä kaikkia. Ja mä en tiedä yhtään mitä mä tapan niitä paremmin. Että... Mun pitää niinku, mä en halua pitää tästä nyt vielä videoa, koska mä en päässyt paljon mitenkään eteenpäin, että video jatkuu niinku varmaan teille niinku pari sekan päästä, että kun mä pelaan Saran kanssa tätä silleen, koska mä Saraa tietää mitä pitää tehdä, niin. Et mä haluan päästä vähän eteenpäin tässä pelissä muuta kuin kuolla monta kertaa. Et joo, nähdään sitten tässä nyt, kun mä jatkan tätä uudestaan Saran kanssa. Mikke? Mä just puhuin! Mikke? Onks se kuvaksi nyt? Joo. Okei, okay, no kiva. Joo, mut mä jatkan tätä presidentin kuvaamista, mihin mä jäin, ja mulla on nyt Sara tossa mukana, ja Mikkekin on nyt ryhmää. Et meillä on Pietä nyt Mikke täällä ryhmässä. Joo. Mä pitää kuvata vähän, kun mä oon jäänyt jumiin tässä residentissä. Niin, mun pitää miettiä, että mitä mä tein täällä,
kun näitä limamonstereita tulee. Ja mä niinku just mietin, että ennen kuin mä invasin sua vähän aikaa sitten, mä olin siellä, mitäs mä just aloitan kuvaa ja Mikke tulee ryhmään. Ja just aloitin kuvaa ja Mikke tulee ryhmään. No ei voi. Mä unohin, että sä tuut sieltä kuole. Niin Sara, vois auttaa mua mitä mä teen, koska mä kävin täällä. Herra jumala. Ensinnäkin tähtää aina päähän. Häh? Ensinnäkin tähtää aina päähän. Joo mä tiiän. Au, älä. Ai se puri mua. Au, ja niinku mä en osu kaikilla kudeilla. Niin, onks tää, saanko Sara kysyä, onks tää joku tärkeä paikka? On se aika joo. Niin, kun täällä niinku on kaikkea juttuja, mitä mä niinku luin. Tai silleen niinku, siellä oli joku vinkki, että joku niinku kämmen ja A, joku tämmönen. Mm. Niin pitääks nää avata jotenkin tietyssä järjestyksessä? I can't remember. Okei, okay, kiva. Ootas mä koitan hiilaa nyt. Ei mulla oo mitään hiilattavaa näköjään. Niin kun mä sain tolla hiilen, okei. Just remember, 3 A's and a handprint. Mm-hmm. 3 A's ja käsi. Muistatko sä mitään toi? No. Okei, okay, no katsotaan päästäks mä sen nyttenkään eteenpäin. Että jos mä nytten pääsen eteenpäin enää, niin mä julkaisen tän videon ja kommenteissa saattaa ottaa vinkkejä, jos mä niin en pääse eteenpäin. Ja tänne nyt tulee ihan hirveesti, tosta ehkä tulee, tai mun takaa tulee nyt yksi. Ja sit tosta eestä. Ja mun loppuu kudit ihan just. Eestä. No, oi passi on hedelmä. Mitä mä teen noille? Mulla on enää 12 kutia. Ja ne heiluu kun heikko päästä, mä en osu niihin. Mä saisin ton auki, tulkaa sit. Älä suutu mulle, kun mä ammun sua. Pintelee. 4 kutia ja sit se yks pitäis vielä tappaa sinne. Mitä sä chillaat siellä? No se olla, mene pois. Joo, mulla ei mitään hiilattavaa sitten. Toi mun kello näyttää punaista, ei varmaan mikään hyvä merkki. Ei. Mistä tännekin mun mielestä tulee, nyt mä varmaan voin avaa tän. Noni, mä sain ton auki. Olisiko täällä save pointtia? Tässä kuteja, olisiko kuteja? Handgama, noni. Nyt me saatiin kuteja. Mutta mä unohan nää näppäimet tähän peliin. Mä löysin Scorpion avaimen. Sara, te keksille jotain. Pääsee huoneisiin. Mistä minne huoneisiin? Scorpioni, taisi olla... Tiedätkö yhteen missä on? Jossain siellä talossa. Kiitti. Mä yritän miettiä, ei kun yläkerrassa taisi olla korppi. Mut se on kai jossain... Oliko se siellä, missä se peura oli? Joo. Are you sure? Ei. Kiitos sä nyt joo? Mitä mun piti tehdä? Eiks mun pitänyt... Ja sitten... Ei. Combine items, no. Eiku, eiks mä voi pistää tota? Eiku mä tarvii herb. Fuck. Niin, ja sitten mä oon mun mielestä tännekin päässy. Mut mun mielestä mä oon kuollut täällä. Tossa on haulikon kutoja. Niin, näitä. Niin, mä tiedän minne pitää mennä. Tää avain ei varmaan mene. Joo, mut niinku mulla ei nyt... Oota, mitä sen ovessa oli? Voinko mä droppaa näitä itemeitä? Kai. Discard. Mitä? Tarviiks mä pendulumia? Tarvit. Mä pudotan haulikon kodit, koska mulla ei ole haulikko. Okei, jos mä nyt syön nää. Elikkä nuo. Use. Niin mä tiedän missä on tavaroita. Niin. Mä muistan tän viime kerralta. Mut niinku... Paljon mä oon kuten nyt? 16. Ja mä varmaan tuhlaan yhteen semmosen heboon semmosen. Ja mä veikkaan... Kauhe. Jesus! Kiva kun pistäydyt paikalle! Oh, älä sano niitä nyt monta.
Tuu tänne. Älä blokkaa mun kuteja, kiitos. Mulla on nyt 6 kutia, kato nyt enää. Niin, tässä näkyy jotain. Fucking hell! Eikä tässä näkyy, mitä mä oon checkannut jo. Niin nää. Vai... Mä kuunnan jotain liikehintä. Herb, that's good. Ja noin niinku mitä mä oon löytänyt jo silleen. Mut täällä veitsellä ei tee paskaakaan niihin tyyppeihin. Onks se yks vielä venaamassa mua täällä? Näin. Never say, mitä tässä? Fuck. Mutko, vois mä mennä piiloon? Ei, tää huone on ihan perseestä. Joo! Kukku, niinku mitä mä teen? Mitä mä teen? Mä pystyn sua tän takia saraan nytte, mit mä tarvitsen? Mä yrittää tappaa niitä, mut mä ehdottaisit yrittäisit hakea sen haulikon sieltä. Mä en muista tarkalleen, mut ehkä se meni silleen, että siellä löytyi joku semmonen rikkinäinen haulikko, mikä ei toiminu. Ja mä vaihtoin ne haulikot sitten keskenään. Joo, mutta kun perkele kummentais mennä sinne paikkaan, niin sit siellä tota se heebo. Niin. Se tyyppi, joka ei kuole, joka on puitteensa päähän. Niin. No. Mä yritän vielä. Onks sun vielä se skorpionia vai? Nope. Ai. Mut pitäisikö mun... No, fuck it. Mä mennään hakee se skorpionia vai? Siis tässä on skorpionia vai? Se on tässä lihassakin. Okei, okay. Nyt mennään skorpionia vai? Sä saakeli taas pistäydyt kylään! Mä tullaan suhun nää kudit. 3 kutia jos osuis tolleen hyvin sen naaman väliin. Naaman väliin? Joo. I don't care, me mennään takaisin. Nyt kukaan ei tuu täältä! Se tyyppi toi tosta ovesta. Pitäis mennä? Missä sä tiedät, että se tulee just sieltä? Ainakin viimeksi se tuli jostain täältä päin. Tai se tuli täältä. Oh. Joo, se tuli tuolta alalta. Taas olla täällä, me etemme. Se tyyppöysät. Täällä. Mä muistan, että se on jossain niin päädyssä. Mä kuulen tuolta jotain. No, täällä mä kävin. Tossa, löytyy! Yes. Siellä se haulikko! Yes. Äkkiä se ovi auki. Yes, avaa! Mä en saa tätä kiinni. Saan. Se on vähän. Okei, mä olen tilaa tähän. Mikä helvetti tuo? Tällikään mä saikin. Okei, mikä me jätetään? Skorpionia vai? No joo, nyt sä voit jättää sen, kun sä tarvitset enää. Ei ku, droppaa se skorpionia vain. Tolle. Eiks mä voi droppaa tätä? Mä tiiin. Mitä muuta mä voin droppaa? Nää kolikot, tekeeks niille jotain? No toivottavasti ei. Mä discardin sinne. Rikkinäinen haulikko. Oiks se mitä siinä toisessa yllä oli? Siinä alalla? Mä kuulin. Fuck, mä yhtään tiedä kuuliks mä, että mä ite kopuun sitä. Niinku, se oli, en mä tiedä, toi oli niin outo ääni. No, mikä? Ehkä se ei nähnyt sua. Ehkä ei, me tuijotettiin toisiamme silmiin. Voiko se tyyppi lähteä pois? Vai pitääkö mun jotenkin kohdata se? Face the fear. Mut mä veikkaan, että 25 kutia ei riitä. No ei oikein. No, kurkkuu. Oon mä kuules. Voiko se tulla seinistä? Tulla seinistä läpi? Niin. Ei.
No se kerran se tuli. Missä se on? Mä kuulin, että se meni tonne. Nyt Sara, mitään pläni? Meneekö mä vaan? Joo, joo. Se oli tossa. Näitä se. Hä? Se oli ihan siinä. Pakko näyttää videolla jossain vaiheessa. Ja niin, se oli ihan siinä, ei tarvi näyttää vi... Suli ovi. Nyt saada shut the fuck up. Nyt käy saada se haulikko. Mä en voi ottaa sitä mun aseet täynnä. Fuck. Hommat. Mulla on liian paljon... Niin mulla on tää. Mulla on liian paljon tavaraa! Käytä toi! En mä tarvii. Mutta se ven... Ah, mä... Fuck it. Mä mennään sinne paikkaan, minne mä voidaan jättää niitä. Okei. Toi tyyppi ei ainakaan siellä. Se on... Siinäkö se lopulta toinen ovi? Häh? Näet sen. Älä sano, että se on skorpion ovi. Mä avataan se kohta. Mä venaan. Venatkaa. Mitä mä jättäisin tonne? Ehkä me jätetään tänne tuo. Ja... Älä sitä skorpionia, mutta se voi jättää. Noi. Onkohan mennä nyt tilaa? Ottaa se haulikko. On varmaan jo. Jos ei oo, tää video loppu. Mutta me mennään tsekkaa tää skor... Tää niinku peli niinku etit jutteista, että tulee vaan vastaan uusia juttuja ja kaikkea tällä. Älä please venaa mua sinne. Fuck. Tää on aika tie. Nyt se pitää äkkiä tonne. Mene, mene, mene. Mene, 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 mene. Ota se haulikko äkkiä. Ota se. Teki. Noin. Hyvä. Okei. Okay. Nyt sä et voi laittaa sitä haulikkoa ennen takaisin siihen, vaan sun pitää laittaa se toinen haulikko. Joo, tämä otan tohon käteen. Eiku, vois mä... Noin. Venatkaa. Tekkä se haulikko käteen. Noin. Sulla on kaksi kutia. Ja mun mielestä jos sä ammut niitä liman meniä, niin sillä haulikolla ne kuolee heti jokaista, jos osut suoraan päähän. Niin jos. Okei. Okay. Niin se tärkeä sanoa, että jos sä osut. Mä mietin vaan, että jos mä nyt kuolen, niin menetäks mä kuinka paljon progressi? Aika paljon. Kannattaa käydä tallentamassa. Missä on tallennuspointti? Eikö se ole siellä, missä se oli se sun boksi? Joo, mutta en tiedä, että tästä videosta on vähän outo. Että antaaks mä huono kuvaa, kun... Että kuvaaminen menee, kun mä jään jumiin. No niin, tässä on tallennuspointti. Okei, mut... Eiköhän me jätetä tää video tähän, mä yhtä tee, kuinka pitkä tästä tulee. Sori, jos tää on tosi pitkä tai tosi niinku lyhyt. Niin. Mut joo, että mä yritän julkaista tätä jossain vaiheessa. Yritän tehdä näitä mahdollisimman nopea, mut mulla on niin paljon kiireitä tälleen, että mutta en mä tiedä. Että mä yritän, että tosi kiva nähdä, että niinku, tykkäätte näistä videoista. Mä teen näitä, muistakaa painaa tykkäystä, jos tykkäsitte, jatkaa kanavaa, saa tehdä lisää. Mä oon Kossu, mun on Seiska, moro.